Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa Totuuselokuvasta vlogin pariin. Toiveiden tammikuu jatkuu ja tällä kertaa toteutetaan nimimerkkien Noksu 04 ja Daniel Forsblom. Toive nimittäin, tämä kaksikko toivoi, että mä puhuisin Pirates of the Caribbean, Musten Helmen kirous elokuvasta. Ja, tai itse asiassa toivoivat, että puhun Pirates of the Caribbeanista, jotenka tälleen niin kuin mielivaltaisesti päätin, että puhun tästä ensimmäisestä leffasta vuodelta 2003. Kyseessä on tosiaan Disneyn tuottama, isolla rahalla tehty merirosvoseikkailu, joka perustuu Disneyn, tai Disney Worldissa, onko se Disneyland, Disney World, mä en nyt muista, mikä on missäkin, mutta kuitenkin, niin tämä mikä on Floridassa, niin siellä olevaan Pirates of the Caribbean nimiseen tämmöiseen kiertoajelu, mikä se nyt onkaan, kuitenkin ne siihen perustuu. Ja mä oon itse asiassa nähnyt tämän vuonna 2003 silloin teatterissa aikoina ja mä tykkäsin tästä tosi paljon. Ja miksi mä tykkäsin tästä tosi paljon, niin liittyy semmoiseen tietokonepeliin kuin Monkey Island tai Saagaan. Tai Secret of Monkey Island ja Monkey Island 2 ja näin. Niistä sitten enemmän, tai tästä syystä videon loppupuoliskolla enemmän. Tosiaan tämän leffan pääosassahan nähdään Johnny Depp, Orlando Bloom, Keira Knightley ja Jeffrey Rush muun muassa. Ihan semmoista passeliviihdettä kyllä niin kuin pakko sanoa. Tämä leffahan kertoo 1700-luvulla merirosvojen kulta-aikaan Karibian merellä. Asustelee tämmöinen seppä, Will Turner, jota näyttelee Orlando Bloom. Ja hän on ihastunut kuvernöörin tyttäreen Elisabettiin, muistaakseni tämä sijoittuu Port Royaliin, jota näyttelee Keira Knightley, ei Port Royalia, vaan sitä Elisabettia. Mutta ongelma on siinä, että tämä kuvernööri Swan, jota näyttelee Jonathan Pryce, on naittamassa tytärtään Norringtonille, en muista näyttelijän nimeä, mulle tuttu Copelingista, hänelle, joka on tämmöinen brittilaivaston kapteeni, komentaja, no, mut kuitenkin. Ja itse asiassa, vittu siis, tällä edes ei ole mitään tekemistä tai oikeasti merkitystä loppujen lopuksi tämän leffan kanssa, vaan merkitystä on sillä, että Johnny Deppin näyttelemä Captain Jack Sparrow, merirosvokapteeni Jack Sparrow, saapuu sinne Port Royaliin ja alkaa hämmentää pakkaa. Hän on etsintäkuulutettu ja tämmöinen veijarimainen hahmo, joka sitten ottaa vähän Norringtonin miesten kanssa yhteen ja itse asiassa päätyy myös miekkailemaan tämän Will Turnerin kanssa. Mutta eikä tässä vielä kaikki, nimittäin tällä Elisabetilla taas on semmoinen kaulakoru, atsteekkien kullasta tehty kaulakoru, joka houkuttelee tämän merirosvokapteeni Barbosan, jota näyttelee Jeffrey Rush, niin häntä ja hänen kuolleiden merirosvojen tämmöistä kummitusjoukkoa, joka seilaa Musta Helmi nimisellä kummitusmerirosvolaivalla, niin tämä kulta vetää heitä puoleensa, koska 10 vuotta aikaisemmin nämä on pöllinyt atsteekkien kultaa ja ne on sitä kautta saanut semmoisen kirouksen, että ne ei voi kuolla, mutta ne ei myöskään niin kuin voi tyydyttää heidän tarpeitaan. Eli toisin sanottuna ruoka ei maistu, juoma ei maistu, yksikään nainen ei pysty tyydyttämään heidän himoaan tai sammuttamaan heidän himoaan ja näin. Eli toisin sanottuna niin kuin heidän elämän ilonsa on myös mennyt, jolloinka ne tarvii sen viimeisen kultapalasen, että ne palauttaa sen, ja samalla tekee pienen veriuhrin siinä, eli niin, tämän leffan periaatteessa pointti on nimenomaan se, että nämä merirosvot haluaa kumota sen kirouksen. Mikä itse asiassa mun mielestä on tässä leffassa mielenkiintoista ja hyvä juttu, että se on nimenomaan näiden seikkailuelokuva, jossa pahisten niin kuin tavoite on se, mitä seurataan, tai se on se katalyytti, mikä pyörittää tätä leffaa eteenpäin. Ei niinkään, että nämä päähenkilöt tavallaan tavoittelisivat samaa asiaa, mikä on taas niin kuin esimerkiksi jotain Indiana Jonesia ja vastaavia, kun katsoo, niin niissähän on yleensä se, että on sekä sankari
tai protagonisti että antagonisti, jotka molemmat tavoittelee samaa asiaa. Tässä leffassa on paljon hahmoja, tässä leffassa on paljon tapahtumia. Herranjumala, tämä kestää 2 tuntia 17 minuuttia tämä leffa, mutta täytyy siis sanoa, että tämä toimii tosi hyvin. Niin kuin minua viihdytti silloin aikoinaan, vuonna 2003, kun mä oon tämän teatterissa nähnyt, se viihdytti silloin tämä leffa ja se viihdytti edelleen. Toki tämä niin kuin ehkä se kaikista kirkkain terä on jo kulunut aikaa sitten ja mä en enää pidä tätä samalla tavalla hienona elokuvana tai näin, mutta siis tämä on onnistunut viihdepakkaus, ei siinä mitään. Ja itse asiassa täytyy siis sanoa, että mikä tässä leffassa on hienoa, on se, että se on semmoinen reipas merirosvomeeninki, vähän semmoinen veijarimeeninki, just semmoinen mitä niin kuin tämmöinen elokuva vaatii. Ja nimenomaan tässä on seikkailun tuntua. Tämä vetää johonkin aivan uuteen mystiseen maailmaan, joka niin kuin, on, siinä on jotain samaa tuttua merirosvoista, mitä me jo tiedetään, mutta sitten taas tässä on nimenomaan tämä Azteekien kirous ja kaikki tämmöinen näin, mikä toimii mun mielestä aivan mielettömän hyvin. Niin kuin, ja semmoista niin kuin pitää ollakin. Okei, sanottakoon näin, että toki niin kuin näitä kaikkea mystisiä loreja ja mytologiaa ja tämmöistä on niin kuin kaiveltu vielä myöhempiinkin elokuviin, se on ihan jees, mutta siis tässä se toimii erityisen hyvin. Tässä on isoja lavasteita, jotka on oikeasti rakennettu. Tässä on merirosvolaivoja niin kuin, ja sitten myös tietenkin brittilaivastolaivoja, jotka on oikeasti rakennettu. Tässä on stunteja, jotka on oikeasti tehty, niin kuin siis on location tai sitten setissä muuten kuin green screenia vasten. Ja itse asiassa kun vertaa niin kuin jatko-osiin, niin tämä on just sitä aikaa, kun CGI on kehittynyt semmoiseksi, että se on niin kuin alkanut ottaa se niin kuin rengin, että se on aikaisemmin ollut hyvä renki, nyt se on alkanut ottaa sitä isännän paikkaa. Ja se näkyy itse asiassa tämän jatko-osissa sillä tavalla, että siinä niin kuin koko ajan CGI:n se rooli kasvo ja kasvo, mikä on ongelma sen uskottavuuden takia. Ja tota, niin tämä näyttää vielä ihan oikealta elokuvalta, eikä vittu videopeliltä, mistä niin kuin suuret propsit. Tota, myös mikä tässä toimii, niin itse asiassa on mun mielestä tässä tasapainotellaan hienosti näiden hahmojen ja tarinoiden välillä sillä tavalla, että jokaisella hahmolla on kuitenkin aika silleen selkeä tavoite. Ainoa, että tämä Keira Knightleyn hahmo on, se on vähän semmoinen damsel in distress niin kuin hahmo, eli neito hädässä, mutta sillä tavalla, että esimerkiksi Barbosa selkeä, mitä se haluaa, eli tosiaan sen kirouksen murtaa tai kumota. Johnny Deppin hahmo taas sitten tasapainottelee tässä kaiken välillä sillä tavalla, että hän haluaa, hänen suurin himonsa, mitä hän haluaa, on musta helmi. Eli hän on tosiaan aikaisemmin ollut tämän musta helmi laivan kapteeni, mutta sitten aikaisemmin, kun tämä Barbosa on alkanut kapinoimaan siellä ja tota, niin vienyt tämän aluksen, niin nyt niin kuin Deppi haluaa helmen takaisin. Ja sitten tota, niin, tämä Will Turner, hän taas haluaa pelastaa Elisabetin, eli tosiaan Elisabet on niin kuin tässä käytännössä vittu koko ajan pelkästään vankina ja vain ja ainoastaan sen takia, että tämä niin kuin Will Turnerilla on jotain syytä osallistua tähän seikkailuun, minkä takia se on niin kuin, pyörii tämän Jack Sparrown kanssa. Ja tietenkin myös sitten tämä vielä britit, eli kuvernööri Swan sekä Norrington, niin heille taas sitten on tämä Elisabeth kaikista tärkeä, mutta Norringtonille myös se kunnia, niin kuin hän haluaa metsästää merirosvoja. Tosiaan niin kuin sanoin, niin tämä on tosi hyvää viihdettä ja tämä on tosi hyvin tehty ja on ilo katsoa tosiaan sitä, että oikeat tykit ampuu, oikeat laivat räjähtää, tai no siis pienosmallilaiva, mutta kuitenkin, että se niin kuin räjähdys on oikea. Siellä on oikeasti niin kuin ruutia ja tulta, eikä vaan ykkösiä ja nollia.
Tekniseltä puolelta tämän leffan ehkä suurin miinus on CGI itse asiassa. Ja nimenomaan, että tavallaan ajoittain on ihan siistin näköisesti tehty nämä merirosvot, koska siis päivän valossahan ne näyttää ihan normaaleilta, tai valossa, mut sitten kuun valossa ne muuttuu, kuun valo paljastaan, eli niistä tulee tämmösiä pääkalloluurankoheppuja, mikä siis ihan siistejä designeja, mutta vuonna 2003 ei ole vielä ollut ihan niin hyvää se laatu, tai siis niinku CGI, että se näyttää välillä vähän typerältä. Itse asiassa mun mielestä olisi voinut toimia paljon paremmin sillä tavalla, että silloin kun näytetään niitä hahmoja silleen kokonaisena ja niiden pitää liikkua, niin silloin se olisi ollut CGI:tä, mutta sitten jos se on vaikka hahmon puolikas tai pelkästään kasvot tai jotain, niin silloin olisi käytetty oikeasti praktikaaleja tehosteita, eli olisi oikeasti rakennettu niin kuin luurankoja ja tehty niin kuin animatroniksella, niin kuin, että ne on mekaanisia. Niin se olisi voinut itse asiassa toimia paljon paremmin, koska tässä on muutama semmoinen juttu, missä tämä on vanhentunut tosi huonosti. Etenkin kun ne on siellä pääkallosaarella siinä lopussa taistelemassa ja sitten aina välillä kuun valo, kun tulee sinne luolaan, niin kun ne muuttuu kesken miekkataistelun niin luurangoiksi, niin se näyttää välillä tosi hirveältä. Etenkin tämä Jack Sparrown ja Barbosan välinen taistelu. Itse asiassa muuten miekkataisteluista täytyy sanoa sen verran, että vitsi miten hienosti koreografioitu ja vitsi mä tykkään. Niin kun, tässä on tosi hienoja miekkailu, nimenomaan tämmöisiä merirosvomiekkailukohtauksia. Mä tykkäsin katsoa kyllä tosi paljon. Mä itse asiassa annoin nyt paljon enemmän arvoa kuin koskaan aikaisemmin tälle koreografioinnille. Mä olin vaan sanonut, että okei, tämähän on, niin kun, tämähän on oikein niin kun, just sitä, mitä pitääkin olla. Ja vaikka monethan sanoo, että niin kun, nämä leffat on Johnny Deppin showta, tai niin kun, että Jack Sparrow on se juttu. Joo, kyllä. Mä oon kyllä ihan samaa mieltä, mutta täytyy kyllä sanoa, nyt tulee spoilereita liittyen vähän tuleviin arvosteluihin, jos ikinä palaan tähän sarjaan, mutta tässä tää on ainoa näistä leffoista, jossa Jack Sparrow toimii. Ja minkä takia tämä on ainoa leffa, missä Jack Sparrow toimii, on se, että tässä Jack Sparrow on sivuhahmo. Tässä elokuvassa, niin kun, mistä tämä leffa kertoo, niin on nimenomaan se, kuinka Will Turnerista tulee vähän vastentahtoisesti merirosvo. Kuinka hän huomaamattaan hänestä tulee merirosvo. Ja se, kuinka Will Turner haluaa pelastaa Elizabeth Swanin ja heidän välinen rakkautensa on tämän leffan niin kuin se juttu, se, mistä tämä elokuva kertoo. Ja silloin, kun tähän kaikkeen soppaan laitetaan Jack Sparrow sivuhahmoksi, joka tuo niitä hauskoja hetkiä, se on vähän kuitenkin tämmöinen comic relief-hahmo, niin et se vetää sitä omaa showtaan, ja siis okei, Johnny Depp tekee sen tosi hyvin, ei siinä mitään. Niin se toimii. Se toimii tosi hyvin. Ja tässä on niinku kaikki silleen niinku balanssissa. Myöhemmissä leffoissahan ongelmaksi muodostui se, että Jack Sparrown roolia kasvatettiin koko ajan enemmän ja enemmän ja enemmän. Sitten siitä tuli päähenkilö, ja vittu ei toiminut muuten ollenkaan. Ei yhtään. Elikkä näihin asioihin palataan sitten myöhemmin. Ja, mutta tosiaan, siis tarinallisestikin ihan jees. Ei mitään niinku tämä ei ole mitään käsikirjoittamisen riemujuhlaa tämä elokuva, koska tämä on tosi laskelmoitu oikeasti. Tämä on todella, todella laskelmoitu käsis. Mä nimenomaan nyt kun mä katsoin tätä, niin mä olin vaan, että ei vittu, että tämä on niin ilmiselviä juttuja. Kaikki istutus ja lunastus on joskus jopa vähän liiankin naamalla, mutta toisaalta tässä tapahtuu niin paljon, että se niin kuin. Ja tämmöiseen leffaan se toimii. Ei siinä mitään, mutta niin kun, mut toisaalta parhaat viihde-elokuvat on nimenomaan niitä, jotka menee tosi orjallisesti oppikirjaesimerkkien mukaan ja silleen, miten niin kun koulussa on opetettu. Ja tää on yksi niistä ja hyvin toimii, ei siinä mitään. Tosi niin kuin siis se, että tässä vaarana on ollut se, että hän on työnnetty aika paljon tavaraa, nimenomaan hahmoja ja kaikkea, mutta siltikin Gore Verbinski niin kuin suoriutuu kyllä oikein näyttävästi tästä.
Eli toisin sanottuna tykkään. Ja tosiaan tämä muistuttaa minua Monkey Islandista. Se on ehkä se syy, minkä takia mä tykkään tästä niin paljon. Eli tosiaan, vaikka tämä leffa perustuu siihen Pirates of the Caribbean huviajeluun, tai mikä onkaan, ja sitten taas tämä Monkey Island-pelit Ysärin alussa on ottanut tosi paljon vaikutteita niistä, niin se, että siis tämä on vittu melkein yksi yhteen Monkey Island-peli, siis sillä tavalla, että semmosia asioita, mitä okei, mä en oo, sanottakoon se, että mä en oo ikinä käynyt Disneylandissa tai Disney Worldissa, mä en oo ikinä käynyt tässä Pirates of the Caribbean huviajelulla, mutta tota niin, se, että mä en usko, että on niin, samoja juttuja kuin Monkey Islandissa, kuin mitä tässä on. Esimerkiksi se, että Will Turner, sehän on aivan suoraan Guybrush Threepwood, eli siis tämä Monkey Islandin päähenkilö. Ja se, että niin kun tässä elokuvassa pointti on nimenomaan siinä, että se on alussa Will Turner on pelkkä poju, ja sitten kun elokuva päättyy, hänestä on tullut merirosvo. Ja mikä on Monkey Islandissa tavoitteena tällä hahmolla Guybrushilla, niin on se, että ensimmäinen, mitä se sanoo, kun se tulee ruudulle silleen, että moi, mun nimi on Guybrush Threepwood, minä haluan olla merirosvo. Sillä erolla, että tietenkin tässä tämä Will Turner, sehän ei halua olla merirosvo, mutta hänestä tulee. Mutta muuten hahmon kaari on ihan sama, plus habitus, kaikki vaatteet, niin kuin, siis tämähän on niin kuin ihan suoraa. Sitten toinen juttu on tämä, kun he kohtaavat ensimmäistä kertaa Jack Sparrow ja Will Turner, niin kun ne on siellä Will Turnerin sepän pajassa, niin sehän on insult sword fighting, ja siis sillä tavalla, että ne äijät miekkailee ja välillä ne heittää toisilleen niin kuin solvauksia tai napakoita kommentteja. Ja sehän on ihan suoraan Monkey Islandista. Siis se on ensimmäisen Monkey Islandin ehkä se muistettavin juttu on insult sword fighting. Ja tää leffa sisältää sitä. Sitten myös tää Barbosa ja hänen kummitusmerirosvonsa. Okei, siis tämmösiä luurankomerirosvoja oli kyllä tässä Pirates of the Caribbean kiertoajelulla, ainakin tämän DVD:n mukaan, mutta siis se, että tää Barbosa, ja etenkin silloin kun se muuttuu tämmöiseksi pääkallo tyypiksi, niin siis se on aivan suoraan se design on Le Chakista, joka on taas Monkey Islandien se niinku pahis. Se on aivan suoraa. Ja muutenkin, siis tässä meininki ja tunnelma ja kaikki on ihan suoraa Monkey Islandia. Niin en sitten tiedä, että onko se osuko just sopivasti johonkin nostalgiasuoneen tämän Monkey Island huurutuksen takia tai jotain, mutta siis monessa kohtaa leffateatterissa tämä kyllä niinku nostatti hymyn huulille ja näin, ja oli oikein niinku semmoinen lämmittävä. Ja siis mun mielestä tämä on edelleenkin ihan semmoinen sympaattinen. Juu, mainittakoon vielä muuten itse asiassa se, että tässä on aivan pörkeleen kova soundtrack, tai siis niin kuin se itse tunnari ja kaikki on niin kuin aivan mahtavaa. Se, siis tämän Scorenhan on säveltänyt, no en mä nyt löydä sitä Klaus Bagelin nimeä täältä, joku Klaus Bagel se oli, kuitenkin siis hän on Hans Zimmerin oppipoika tai tämmönen näin, ja hän on säveltänyt tämän Scoren, mutta sen itse tunnarin on itse asiassa säveltänyt Hans Zimmer, tämänkin opin DVD:n ekstralta. Oikein niin kuin mainio, niin kuin tämmöisiä niin kuin leffatunnareita pitäisi enemmänkin tehdä nykyään, etenkin Hans Zimmerin, eikä sitä pierupörinää, saatana. Joo, eiköhän tämä riitä nyt tästä elokuvasta. Kertokaa te tuohon alapuolelle, että mitä te tykkäsitte Pirates of the Caribbeanista, ja kertokaa myös, että pitäisikö mun arvostella myös jatko-osat, ja jatko-osilla mä nyt tarkoitan ainoastaan kahta seuraavaa jatko-osaa, eli tämä niin sanotusti original trilogy. Mä en aio enää ikinä katsoa sitä nelosta, mä oon sen kerran kattonut, ja se oli oikeasti semmoinen, että jos mä vielä joskus joudun sen katsomaan, niin todennäköisesti mä tapaan itteni. Ja mua ei se viides kiinnosta niin kuin paskan verta. Joo.
Ja jos ei ole vielä kanava tilauksessa, niin laittakaa sekin tilaukseen. Kaikki muukin palaute on tervetullutta. Kiitoksia kaikille katsojille, kiitoksia tilaajille. Nähdään ensi kerralla.